Niin, se olisi mun mielestä tässä taas terve ja tervetuloa tämän videon pariin. Nyt ollaan taas Farming Simulator 22 ja Urjanvaar osa 2. Ja mä siinä jo vähän odottelin palautetta, eipä tullut oikein muuta kuin, että hyvä video, kiitoksia kaikille kommenteista. Ja oli tämä respektit ja muuta. Kiitoksia, olen otettu. Ei valitettavasti, mä toivoin, että tulisi jotain niin kuin palautetta, että mitä me tehtäisiin ja näin päin pois. Mutta mä nyt vähän päätin itse vähän. Mä latasin vähän lisää modea, mutta kuitenkin mä latasin lisää juttuja peliin ja let's go. Urjanvaar osa 2. Urjanvaar osa 2 ja myös vanhoja massikoita. Ainakin pitäisi olla, mä nyt en tossa edes huomannut, mutta pitäisi olla muun muassa, jos me luultavasti tarvitaan, se traktori pitää ostaa, niin noi vanhat massikat ei olisi hinnalla pilattuja. Meillä olisi nyt tosiaan ensimmäisenä puintia. Mä ottaisin ehkä oljet kuitenkin. Jos oljet ottais pitkänä, niin saisi kyllä rahaa paremmin, mutta sitten me tarvittais paalaini ja tosiaan se traktori. Mitäs ne nyt maksaa? Toi Zetori on tosiaan yllättävänkin kallis. Täältä saisi 100 sarjalaasia noita. Sai 100... Hetkonen, tää ei ollutkaan... Mikä tää on? Ei tää ollutkaan massikka. Tää näytti massikalta. Kyllä siinä lukee Massio Ferguson. Mä en tiedä mikä tää IMT sitten on. Mutta tää on tällainen käytetty. Tää on ihan näppärän näköinen. Jos tässä ulosotto toimii, niin tonnilla tää on huippulöytö suorastaan. Että vaikkei nyt lujaa pääsisi 30, nyt aika lujakin jopa tuolle. 30 pääsisi noilla 100-sarjalla. Siitä saa tehtyä vähän eri versioita. Mutta mitä siellä muuttuu? Tuohon tulee joku lisää valoja. Wheel setup. Haloo! Sinne semmonen frontloader. Ja front attacher. Aha. Frontloader. No ei nyt aleta ehkä hulluttelemaan. Oliko toi tossa koko ajan? Siinä on tommonen majakka. Turvaohjaama puuttuu, mutta tääkin voisi olla kova. 18 tonnia ei tällä hetkellä ole sillä rahaa, mutta voisi olla ihan pätevä. Tää kuuluu siihen modern klassikkiin. Tää voisi olla kova, mutta nyt on jo hinta sitten vähän kovempi. Ohjaama oli vissiin aika kallis. Mutta jos tästä on mihinkään, niin tällaisen nyt ostaa jo testi mielessäkin. Kaikki ei olekaan rikkaita. Niin jos tuolla tekee jotain, jos se hoitaa meidän traktorityöt tässä alussa, me säästetään aika paljon rahaa. Palihommalla pystyy tekemään aika hyvin rahaa. Palaimet maksaa lähtökohtaisesti aika paljon muuten. Mun pitäisi katsoa lisää. No, ehkä se olisi sitten ensi videon homma. Tai sitten me liisataan esimerkiksi tällainen pikku palai. Mitä maksaa tämän liisaus? Ei, näitähän voi liisata aika... Voi liisata, joo. Eihän paalaintakaan paljon käytetä. Niin kuin tuntimäärää sillekään ei tule paljon, niin sekin kannattaa kyllä sitten liisata. Okei, se jäi odottamaan siihen. Arvostan. Ja nyt meillä oli sitten paalausurakkaa. Harmi, kun täällä on kauhean kova liikenne. Mutta sen kanssa pitää pärjätä. Mä menen nyt kyllä tässä välissä. Oi voi, ei tultu nyt tähän ihan suoraan. Anteeksi autoilija, mee vaan. Tää vähän varovasti. Tästä seuraavaksi. Otetaanko toi yksi auto tuosta, toi punainen ja... Niin, osuttaisiko siihen niinku sille metrille? Noin ja... Joo, töitä. Ne on ihan kiva, että ne saatu tööttämään nuo autot. Pääsisikö ohi? Menkää te kaksi siitä, niin sitten mä menen pellolle ja... kone pitää X-tä, mutta mun mielestä meidän täytyy myös ulosotto aksilla laittaa ja täällä oli jotkut letkut. Noin. Yes. Sitten X painetaan, niin... Menee tuote systeemi, siinä on silppuri päällä.
painetaan. Joku ei nyt tota... Puuttuuko vieläkin jostain joku? Aha, mä otin ton pois. Ok. Nyt pitäis mennä. Joo, toi on vähän ärsyttävä. Siihenkin oli joku modi, ettei toi pöytä laske itsestänsä. Mutta joo. Mennään puimaan. Ohraa nyt sitten ja tuota... Ei mitään, siitä lähti meidän ensimmäiset viljanpuinnit Urjanvaarassa. Vähän töyssyinen. Töyssyinen pelto. Eihän noin töyssyä. No joo, mä johtoon modista, tästä puimurimodistakin tai jostain. Tosi näppärästi, aika lujaa pääsee puimaan tälläkin koneella ja tuota. Tänne tullaan päähän. Vähän varua. Netin näköistä on kyllä. Kieltämäti. Siitä. Te ettei noita puskia tuolta aivan vallan liikaa otettaisi. Tää näin kaartaa siinä. Pitää vähän varoa, ettei silppukaan mene tonne liikaa. Nää tällaiset kulmaukset on kyllä niinku oikeastikin, nää on niinku tosi haastavia jotenkin. Nyt pöytä tosta varistais tuota. Onkohan mulla Detsone tuossa ratis mennyt pieleen? Tää on aika suuri Detsone, katopas vaan. No, täytyy sitten seuraavaan osaan, jos mä nyt kuvaan osa kolmosenkin tässä villikin putkeen, niin siihen sitten käydä fiksaamassa. Lähtee sillä, kun menus säätää ne sieltä. Mä en tiedä, minkä takia sinne on tullut ne Detsonet, että joskus ne tulee takas sinne. No ainakin helpompi ajaa suoraan, että kun ei tässä vaikka vähän käänteleekin, niin ei tee vielä mitään. En tiedä, onko se G-hubissa, G-hubiin oli tullut päivitys. Se voi olla, että se teki sen, ettei välttämättä ole pelissä. Mutta pelin menussahan sieltähän saa säädettyä nuo Detsonet myös. Me yleensä, kun me puimurilla pyörätään, niin näinhän sen ei ole oikeastaan niin sillain väliä, mutta me kierretään tällä lailla, että mennään, että vasen puoli menee ensin ojan reunaan päin. Mutta meillähän on Sampossa sillä jonkin niinku... Kumpäin se on pide? Taidetaankin mennä toisinpäin. Kummapäin se nyt oli, että pöytä ei ole meillä Sampossa ihan keskellä. Tässä kaiket on ihan keskellä. Että tässä se ei ole käytänyt niin merkitystä, mutta se vaikuttaa se pöydän sijainti. Että jos toinen puoli on renkaat lähempänä reunaa, niin luultavasti toisinpäin on parempi. Mä koitan vähän pyöriämmin pyörtää, ettei meen silppu niin paljon tonne ojaan. Olokisilippu niin paljon tonne ojaa. Tehokkaasti tosiaan kymppiä puidaan. Mun mielestä aika luja puintinopeus, että sillä lailla helposti tulee sitten puintitappioita, jos pui liian lujaa. Mutta toki jos puintikoneista rokkaa ja kaikkea, ei siinä sitten mitään, mutta tuntuu tuo 10 kilometriä tunnissa puinti vaan itelle. Mutta tosiaan jos puintikoneista toimii, niin ei siinä mitään. Jos ei vaikuta puintitehoon. Niin siinä tosiaan. 46% jo tullut, että kyllä täältä ihan hyvin tulo. On loppupeleissä ihan hyvän kokoinen pelto, että kyllä kelepaa. Mä en tiedä, kun tuolla just toi tosi terävä nurkka. Sekin on mahdollista, että sinne voitaisiin sitten jossain vaiheessa rakentaa jotain. En tiedä, mitä me tässä keksittäis, mutta... Mutta kohta on jo kierros kierretty. Käytännössä sen massikan voisi sieltä hakea ja... On 10 minuuttia käytännössä tullut tähän koneeseen nyt tuntia, vai miten tuo nyt onkaan, että täällä nyt on hyvä puidakin mahdollisimman tehokkaasti sitten, että maksaa tämän koneen käyttäminen sen verran paljon, että niin me ei nyt muuten vedettykään pitkäksi jollakin. Mitä mä nyt jotenkin sekoilin? Mä siinä alussa tosiaan vähän suunnittelin, että mä vetäisin pitkäksi, että saisi mahdollisimman paljon rahaa, mutta mä nyt sitten tehnyt. Toki meillä pitäisi olla melkein joku kuorma-ajatraktori tai autoloaderikärry ja näin päin pois. Tai no, pikkupaaleja voi nakella käsinkärrylle. No joo, se olisi kyllä mennyt.
vähän käsin olisi painanut töitä, sitten olisi saanut paremmin rahaa ja näin päin pois, mutta nyt mentiin näin. Melkein oja. Täältä näin. Mennään välillä sisäkuvakulmasta, sieltäkin luultavasti halutaan nähdä pelaamista. Tosin tästä mua itse enemmän härsyttää, mä joudun niin paljon kääntää rattia, että se kääntyy tosiaan vähän. Ja kun mä voin näin paljon käännellä, että tässä ei toi tee vielä mitään. Oho, sitten vähän suoristaa tosta. Mutta tosi komeasti vetää kitaa ja niinku kerilehdekin pyörii hyvää vauhtia ottaen huomioon tää niinku puintinopeus. Tai niinku sekin olisi tehty niinku, ei mun mielestä kaikki puimurit nää mene tällä lailla tänne, että aika niinku realistiselta, hyvältä, tehokkaalta toiminnalle mun mielestä kyllä, että no, 80% tuli ilmoitusääni, mulla on toi tollanen warning, niinku fill level warning modi vai mikähän lie, mikä tuota ilmoittaa sitten tuon, kun alkaa tulee täyteen säiliö. Toi neliveton modihan on toi enhanced vehicle modi. Mä en tiedä, siis ei välttämättä tuo toki nelivetoa, mutta siitä saa säädetty just noin lukot ja nelivedot ja näin, jos koneessa on. Ja sillä on, siinä on myös toi automaattiohjaussysteemi. Ja Aki, kun pelaa YouTube-kanavalla, hän on sitten tuo siitä semmonen joku opetusvideokin, mä en oo sitä. Mutta vieläkään sanoa aika siis katsottu. Mä en siitä tullut ilmoitusta. Kohta on toinenkin rinki kierretty ja täytyis melkein se kärry saada tänne. Aha, tulee täyteen tuossa ihan justiinsa, että eikä täältä melkein jo kaartaa tonne. Toikin helposti syö puintitehoa, jos liian vähän tulee pöydälle tavaraa. Oikeasti se ei oo sillä aikaa helposti hyvä. Joo. Toi torvi pitkälle ja saadaankohan se tuotua tuolta? Vähän kiinnostais kyllä se pitääkö se sammuttaa, ettei tuu noita tuntia. No, ei mennyt niin kauan. Se on justiinsa tuossa kaasupohjas huutanut, niin ei mennyt heti sitä aleta sammuttaa. Ja nyt tullaan tietysti niin liikenne, että tän eteen melkein sopisikin se massikka hyvin. Tiedän, vois sekin olla silti vähän pieni vai? En mä tiedä. Jaksa. Tää on vähän tää, kun kääntyy tän kinnaa sen verran kuitenkin noin renkaat vastaan. Toivottavasti tuo auto ei lähde ohi. Älä. Näis täältä tänne. Olis kyllä pitänyt pakittaa. No, ainakin päästään ennäs vauhdilla koittaa, jos ja näin. Niin sinne menee meidän ensimmäiset ohorat. Ai että. Sinne menee, kuulkaa. Sinne kuulkaa menöö. Nättiä. Vähän testaillaan, onko minkä näköistä tavaraa katsellaan. Jes. Aika hyvä hyppy suoraan puimuriin. No niin. Jatketaan puimatouhuja. Oho, suunta olikin taaksepäin. Mä varmaan kiertämällä tätä nyt tänään puin tästä menemään ja aika äkkiähän tämä on puitu. Ei tähän tuntia aika kerkiä tulla, mutta ei kyllä, tuntuu melkein, ettei voittoakaan tekisi, kun tuon tunti touhu joutuu maksamaan. En tiedä, tavallaan se base cost, kun tässä on myöskin, niin en tiedä, kun tää on tälleen liisattu, että kannattaako tää palauttaa kuinka, että että kannattaako tätä mutta kun jos ei oo puitavaa tähän, niin ihan heti lisää, että toki jos kiireä vilkkaa saa taas kylvettyä ja touhattua ja näin, mutta meillä on toi rahatilanne, ne on kieltämättä huono. Pitää jokainen kone niinku liisaamaan, että ne on kyllä vähän ahdas tuo meidän raha. Jotenkin pitäisi keksiä, miten saisi vähän tehtyä semmoisen sopivan pesämunnan tähän alkuun, että
rahalla, kun tekee rahaa, niin raha tulee rahan luokse niin sanotusti, niin tuota... Täytyis löytää se semmonen... Joku, millä sitä ensin vähän monistaa niin sanotusti, niin... Tää yhä pyöreämmin tämä tästä. Tää se vaan näin ja... Sitten vedetään tääkin tästä näin ja... Ja se säätää tuota terilehtien nopeutta tuossa niinku automaattisesti jotenkin sen määrän mukaan, mitä tuossa tulee tavaraa mun mielestä, tai jotenkin... En mä tiedä. Jotenkin tuntuu aika automaagiselta hienolta systeemiltä mun mielestä tuohon äkkiseltänsä. No kyllä tähän on ainakin tämä säiliö taitaa vielä tulla tavaraa ja sitten alkaa varmaan aika pian loppumaan. Että kyllä tää pieneneekin aika nopea. On tässä niinku aika pitkä sivu kuitenkin kyllä kans, että tuosko se tuli täyteen ja juu, sitten mä vähän siinä ajoin eteenpäin ja toi kupota näyttää kyllä. Ja niinhän se onkin turhan mopo tuohon, vaikkei kärrykään oo iso, niin... Että kun veturi on vielä... Siitä pientäkin pienempi, niin... Toki en tiedä, onko se massikka edes tuota isompi tuota kupot... On se nyt pakko olla edes vähän. Onko se yhtään niinku järkevämpi? Onko se yhtään järkevämpi? Kun rock'n'rollataan ja näitä etenkin jos ei oo niinku, no miksei tietty Time lapsenkin kans ja näin päin pois. Mähän pystyn tuottaen näitä videoita aika helposti ja nopeastikin, jos vaan tosiaan aikaa riittää sillä lailla, että tätä sarjaa mahdollisesti pystyn tuottamaan aika useinkin ja sitten tälleen kun vielä yksin pelaamalla näitä tuottaa, niin kun vaan mulla on aikaa, niin mä pystyn tosiaan tekemään. Ettei tarvi olla silleen saada aikatauluja sopimaan jonkun vaikka Akikyn kanssa tai kenenkä tahansa kanssa, että tää on niin kun, aina nämä yksinpelisarjat on sillä lailla kyllä niin kun helpompi ja nopeampi ja näppärämpi tehdä, koska ei riippu kenestäkään muusta kuin itsestään näiden tekemään periaatteessa. Mutta tuota, toki se riippuu sitten kuinka paljon mulla on töitä ja niin sanottu ihan oikeita töitä ja näin päin pois. Että siitä. Mutta kuitenkin. Siitä. No, saakin tyhjätä taas nyt sitten, kun päästään tuohon kärrylle melkeinpä. En tiedä. Väsinee tässä. Kyllä tää tosiaan lyhenee vaan. Kyllä varmaan parempi. Tää on kuitenkin yhä niin pitkä sivu, että... Tää on kuitenkin yhä niin pitkä sivu, että on se niin tehtävää. Tuleekohan yli tuo kärrylle? Siellä on jo aika kukkuraa, että sehän tulee aika täytehe. Ja täältä menee jo piikki, tai no, täällä on tullut piikille jo kauan aikaa, mutta piikki täältä... Aika vauhtia tuota niin. Pienenöö. Nähtäisikö me tuosta peilistä mitenkään sitä raktoria? Tuo näkyy kärryny. Tuo peili on niin huono. Niin huono peili tässä peilissä. Ollaan tuntuu, että aika lähellä. Vähän eteenpäin ja... Tuli suorastaan ahtaan paikan kamma. Ja on ihan hyvässä kohtaa siinä. No ihan taiteen tuo tuloa. Tuo ei voi mitenkään vetää tuota. Ei kupota. Mä uskon, että se meidän 3-5-kaan vetää. Mahtu vielä tuo säiliö. No toki se nyt ei ollut ihan täynnä. Toki en usko myöskään, että kaikki sopii. Mitenköhän nuo hinnat? No... Meillä nyt on rahatilanne niin huono, että meillä ei valitettavasti aika... Meillä olisi vielä enemmän periaatteessa melkein syytä odottaa, että tulisi paremmat hinnat, niin meillä ei ole varaa.
varaa siihen, että olisi paremmat hinnat ja tällä lailla, jotta... Niin, sitten meidän täytyy ostaa tosiaan, tai liisata kylvökone, ostaa siemenet ja apulanta sinne. Eikös tässä pelissä muuten ollut valmiiksi se liisaushomma? Tarviko siihen jotain modea? Mulla oli ainakin joku modi, mutta oliko siihen liisaushommaan? Niin, siinä oli vaan se, että pystyy sitten ostamaan niinku halvempaa hintaa, sopivaa hintaa, kun sä oot jo liisailusta maksanut, niin pystyt ennen siitä sun käyttämästä koneesta sitten niinku maksamaan sen soveliaamman hinnan, mutta mä en tiedä miten se toimii. Miten se sitten toimii, mutta semmonen löytyy. Joo, tää on ihan justiinsa puituihin tosohkut tyyliin yksi työlevyisenä. Suurimmalti osin jäljellä, että... Mutta vähän silti tuntuu, että ei sopisi tuohon kärryyn. Aika täyteen se tuli, mä luulen. Aika täyteen se tuli. Mutta mä tois vähän suunnittelen, mä jo melkein katoo metsoloita, mutta meidän Klaas 898 sanoi, että pelaa nyt jonkin verran ensin lisää tätä ja sitten voin katsoa, kun mä oon nyt vähän niinku tavallaan kiinnostaa silleen tämä tausta käytännössä tämän mapin ja sillä lailla, että varmasti saa myös sillä, jos ei oo metsoloita ikinä nähnyt, tosiaan niinku minä en oo, niin tai ainakaan en muista siitä, mitä en mä usko. Siis voi olla, että jotain, siis just jotain klippejä on siitä nähnyt, mutta en niin pahemmin. Niin, tulee säiliöön tuo tamariaa. Niin, voi olla, että saa Metsola-sarjakin katsojia tämän mapin. Niin kuin minä esimerkiksi, niin... kiinnostamana, mikä se sana on? No joo. Kiinnostaa sitten tämän mapin pohjalta kautta takia. Tos ei muuten oo. Komeasti kun tulee tuonne säiliöönkin tavara. Siitä vielä loput pois, onko tää vähän kauempana? Sielläkin vähän on. Sieltä vielä sitten loput 40. 2% kun tulee varmaan uimurin säiliöön. No siellä kyllä 2 000. Aika kyllä hyvin loppuisissaan taisi tulla tästä koko peltoista. Ei tullut prosentteina 4-2, mutta ei se mitään. No niin, se torvikin pitää ottaa pihalle. Itse kun... Toisaalta ihan aina hyvä, ettei mahu tavallaan, että mitä enemmän tavaraa tulee, sitä parempi, niin kuin oikeastikin sitä ajattelee näin. Mutta sitten jos se just ja just sovi, että vähän jää yli, niin se on vähän suorastaan tympeetä, mutta ei sitä hukkaankaan viitä. Ei, kyllä sopi just ja just. Kuinkahan täynnä se on? Oho, mihinkä mä tän ajan? Nouseeko se sieltä? Ei jumala, sais olla kyllä paremmat peilit mun mielestä tässä peleissä, mutta tää on nyt kaikki puitu. 0,3 tuntia tuli siihen. Siihen Missä mun taskulamppu? Joo. Katsotaan. Mitä veikkaatte tilavuudeksi? Paljon kärryllä on tavaraa. Tää näyttää. Aha, ei näytäkään. Eli pH-value. 11447 litraa, 95%. Aika Tuntuu, että vetää hienosti. Pitäisikö vähän vauhdilla kuitenkin mennä tuohon... Tää kääntyminen oli ennemminkin ongelma, nyt se on vähän vielä enemmän. Kuitenkin jo painaa vähän. En mä kattonut paljon toi oli alun perin, mutta... Tää itse menopeli painaa alle tonnin ton mukaan. 900 kiloa, 0,9 tonnia. Ja sitten yhteensä on nyt 12,6 tonnia. Tuntuu, että sekin on vähän väärin. Että luulisin, että tuo painaisi vähän enemmän. No en tiedä. Mutta sanotaanko, että... Ai vitsi. Veturin paino on aika minimaalinen.
Mihinkähän tää viedään? Mut hyvin nousi. Anteeksi autoilijat. Nyt täytyy katsoa, että missä on... Grenmillillähän on parempi hinta. Mikä kuukausi nyt edes on? Aug. Ihan pohjamudissa. Ihan siis todella. Taitaa olla, että se on niin kuin ainoa suunta on ylöspäin käytännössä. Pitäisi olla, että parhaimmillaan saa melkein 700 euroa tonnilta. Pitäisi kyllä melkein, vitsi, paljonko tästä saisi? 11 000. Ja tästä saisi aika monta tonnia kuitenkin. No, myydään jos on pakko. Meidän täytyy nyt kuitenkin keksiä tälle vähän joku paikka. Koitetaan saadaanko tää kuinka vietyä. Toi pöytävaunu ja pöytä täytyy kyllä viedä tuolla puimurilla. Ei kannata tosiaan tällä tuosta edellisestä osasta oppineena, niin ei. Ei kannata tällä. Tämäkin on tällä vähän raskas, mutta kyllä tällä silti pitäisi päästä lujempaa kuin se massikka, että kun se massikka vetää vain 30, että kun tää vaan pääsee vauhtiin, mutta eihän tää nyt oikein oo realistista eikä oikein liikenneturvallistakaan, mutta täällä nyt mennään. Missähän meillä nyt olisi mukaan joku... Me on kaupan pihaa, käytämme nyt hyödyksi sitten. Me ollaan myyjän kanssa sovittu sen verran, että tuota, kun mä lupaan tehdä hänen kauttaan kaikki kaupat jatkoon, niin mä saan pitää siellä tuota koneita siihen asti, kun mun tarvii, että... Ja vähän suorastaan edellä siinä sillä lailla, että kun mä nyt vaan teen töitä, niin ei tässä oikein muuta, että onneksi hänelle passaa, että saa koneet seistä siellä. Oi vitsi, nyt kyllä. Mennäs tulla. Huhhuh. Noniin, sitten katsotaan. Ei tarvinnut lukkoja. Vähän jo tuumasin. Tää on ihan easy. Joo, tää oli niin paha mutka. Nää käännökset on pahoja. Vähän käytiin tuolla. Onneksi ei käynyt pahemmin. Ois kyllä voinut mennä kupota aika romuksi ja meille käydä huonosti. No turvavöitäkään. Ei jostas. Onneksi tälläkin tää näin päin. Ja ei oo liikennettä. No niin, keskitytäisikö ajamiseen eikä vahtailtaisi? Mitään muuta. Mikä tuossa on? Öljyläikkö. Eikä oo, ku kauriivarjo. Missä se kauris sitten on? Moro. Se on niinku tässä on kauris. No ei ollu öljyläikkö. Elävä öljyläikkö. Nyt se hävis. No niin, ei siinä mitään. Morjes. No niin, semmonen easter egg siitä. Nyt tultiin taajamaan. Siellähän näkyy meidän koneiden nykysäilytyspaikka. Oi. En tiedä, vois koittaa toki joltain naapuriltakin kysellä, niin ei näytä sitten kaupan pihakkaan niin karuilta. Säilytetään asiakkaan koneita siellä, mutta... No niin, kupota. Sitten mennään. Tässä on vähän niinku driftata, kun tää tulee perään, että... Tuolla on huoltotrikki. Tuolla on meidän raktori. Mennäänkö vähän sovittamaan, miltä tää... Mites tää tulis sille? Olisiko se käytännöllisempi? En tiedä, on tuo aika pieni tuo raktori, mitä hittoa. No hinnallahan se ei ollut pilattu verrattuna. Tää oli niinku 13 kertaa kalliimpi tyyliin. Niin sillain. Mutta mä en nyt tuolta odota liikoja. Ja se on lähtökohtaisestikin hyvä, mutta... No se ei ollut kalliskaa. Ei se ollut kalliskaa kyllä, että... Tuolta. Jos tää kupota nyt vaikka roskiksen eteen. Siinä. Katsotaan mihinkä massikka pystyy. Ai että.
Sinistä. Porsahton. Rypöttää kyllä komiasti. Vähän kylmänä, niin mennä käydä huonosti. Oikee! Oi että. Ai että, ai että, ai että. Kyllä tää silti näyttää oikeammalta tän eteen, mutta on toi vähän. Hydrauliikkaa ei tähän saanut, mutta... Alko röpötellä enemmän. Mitäs tuota, jos... Lähetään liikkeelle tänkaan, niin... Vähän tääkin on, mutta kyllä tää paremmin. Kyllä mä ennemmin tällä tätä vedä. Juu. Ehdottomasti. No niin, meillä on traktori, missä ei oo hydrauliikkaa. Miks tässä on oikeesti minkäännäköistä vai onko se vaan tää kärry? No. Ja tähän joku on edes yksi. No, joo. Ehkä me onnistutaan tän kanssa silti. Syökö tää öljyä noin paljon vai? Onko tää joku bensakone vai? Siinä on nyt niinku tää... Tässä modi tuo tuon sinisen pakokaasun ja näin päin pois, tässä sinertävän, toi tumma on sitten taas toi joku eri modi, että ne on vähän keskenään tuossa vähän sotkee ehkä, mutta no, vähän nykien. Joo. Ei mitään. Mutta näihin kuviin näihin tunnelmiin itse voisi kiittää ja kuitaa tämän videon osalta. Katsotaan ensi videossa mitä tehdään ja ei mitään, antakaa kommenttia palautetta, mitä te haluatte nähdä tältä videosarjalta. Mitä koneita kannattaa ostaa? Miten te haluatte, että me viljellään? Mitä me viljellään? Mehän tehtiin edellisessä osassa tänne, että seuraavaksi kylvettää sinne kauraa luultavasti. Mä en tiedä sitten, jos se olisi kauran tilalla soijapappu. Se olisi sitten vielä parempi. Mä veikkaan, että tuohon soijaan menisi vähemmän lannotetta, mikä auttaisi, että meidän rahatilanne ei ottaisi niin nokkiin. Mä en tiedä, maksaako ne lannotteet tässä nyt niin paljon. Mutta jotain sinne päin, miten, meinataanko me jotain kanolaa, pitäisikö meidän hommata semmoinen liisausjuttu, että voidaan liisata, tai sellainen modi, että voidaan liisata noita rakennuksiakin, ja miten edetään näihin kuviin, näihin tunnelmiin, joka tapauksessa meitä kiittää, kun tämän videon osalta näköinen aurinko on alkanut paistaa pihalle, joten olen vähän ylikirkas, ylivaloittunut, mutta ei se mitään, noniin, nyt moikka moi, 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 piu, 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 piu. Ja löytyy tosiaan tämä mappi konsoleille ja PC:lle ilmaiseksi ModHubista.